asiaan ja selkeä vastaus. Kaunis päin kuulet lehdet. Se on, mulla Kaunismäki on ollut ihan pienestä pitäen semmoinen lempparikohjaaja Suomesta. Joten heti kun ilmoitettiin, että hänet tulee uusi elokuva, niin vaan sitten siitä lähtien odottanut. Ja tää on nyt ensimmäinen tilaisuus se nähdä, niin ehdottomasti kuulet lehdet. No niitä on monia, mutta ehkä päällimmäisenä tulee mieleen nyt nämä viime vuosina järjestetty yömaratonit. Et ensimmäinen niistä, vaikka se oli niin korona-aikaa, se oli vähän hiljaisempi. Tai ehkä yleisömäärältään hiljaisempi, mutta sitten meillä oli festivaalilla oli vieraana kaksi sellaista ohjaajaa, jotka oli todella ihmisiä äänittäjätä ja pisti sellaisen äänittäjätä sonsuilla valmiuksia. Niiden puhallettavia flamingoja kanssa, niin se oli jäänyt mieleen. Sitten oli tämä Children of Bodom muistoyönäytös, koska se keräsi sinne sitä rokkaansa, semmoista yleisöä, jota sä et yleensä näe leffafestareilla. Se oli ihan kuin saisit ollut musiikkifestivaali, se meininki, mikä siellä salissa oli. Se oli tosi hauska. Ja myöskin talkoolaisen näkökulmasta niin se oli aika haastava, mutta se teki siitä just mielenkiintoisen, että se ei ollut samanlainen näytös kuin kaikki. Ehdottomasti siis, että on paras meininki. Espoo sinne pitää huolta talkoolaisistaan. Täällä on hieno ohjelmisto, että pääset katsomaan elokuvia. Ja sitten ne muut talkoolaiset. Täällä on hyvä henki, hyvä porukka ja kiva tulla hommiin, vaikka tulisi vähän kauemmin. Tämä helppomaisen suosin pakko, se on mun edullinen. Tavallaan hassua, mä haluaisin elää sinne, jos missä olisi ollut niin kaunista ja vaarallista.